Oletko vastannut hänen kutsuunsa? Oletko kutsunut häntä nimeltä? The Bible says, "Come to me, those that are weary and heavy laden, and I will give you rest." Raamattu sanoo, että minä olen, tule minulle, tule minun luokseni, jotka olette väsyneitä, ja annan teille virvoituksen. So Jesus wants to give you rest. He wants to give you the kingdom of God. He wants to give you eternal life, forgiveness of sins. Hän haluaa antaa sinulle rauhan ja ikuisen levon ja syntien anteeksi antamisen.